love's gonna troll it, but baby we can control it. Stare it while I roll it, smoke it while I hold it. Ei, tuolla ei oo mitään näkemyksiä skannusi. Tää näyttää niin hienolta tää peli. Tää mappi. Oh shit. Oh my god, se meni jo piso. Oh shit. Me yö. Man, shit! Oh man, god. Ei siellä ei oo mitään. Jos me nyt polttoaine loppuis, me oltais niin superkuisessa. Jos avat on. Niin se näkee tuolla alhaalla. Parkkertaa tähän. Noin. Yes, no nyt mennään katsomaan mitä täällä on. Tää on pakko avata. Uus Ege. Miten niin vähän kolee? Ai niin munhi ostaa muuten panoksi, no? Ei oo mitään. Noni. Seuraava. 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 Aha. Seuraava. Jää, no niin, katsotaas mitäs täällä on. Onks täällä mitään? Wow, mitä tuolle tapahtuu? Älä sano, että tonne pitää nyt oikeesti mennä. Ei pidä. Ei voi mennä. Ei, älä sano, että täällä on vauva. Älä sano, että täällä on vauva. Mun pitää mennä tonne. Mä laitan äänet ihan hemmetin pienelle. Ei! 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 Ei mä halu pää kiinni, lapsi kuole! Aaaa, saakeli! Nyt se ainakin on rauhassa. Hyi hitto, tää on niinku niin karseeta ikinä, mitä voi pelissä oikeesti tehdä. Niinku lapsizombi. Mä niinku niin inhoon lapsizombeja yli kaiken koko pelihistoriassa, pelimaailmassa. No jotain oikeesti niin kauhea, että mitä oikeesti pitäisi poistaa, niitä ei saisi oikeesti olla. Eikä muutenkaan GTA:ssa tai missään jossakin peleissä on lapsia. Sen takia, koska se on väkivaltaista niitä sitten surmata kyseisissä peleissä. Ja miksi tässä pelissä on sitten sallittu sellaisia, että on se vähän kummaa. Toivottavasti mä nyt saan happea. Pikkukaloja! Hyi hitto, mä en kyllä ikin lähtis elämässäni tämmöseen reikään. Paitsi jos tuossa nauhakin toi vielä kertoo, älä sano toi hereille. Moi. Loppuu happi. Hei, mun loppuu oikeesti happi. Älä sano, että siinä oli just äsken se hengityspiste, mut mä en tiennyt vaan siitä. Hyi. Oh my god, mä taidan just kuolla. Tää, mä en pysty itekään edes pidättää näin paljon hengitystä. Eli tää on tehty tarhalleen näin. Oo. Oh my god. Ikinä enää mene tämmöseen reikään, ei ikinä. Se oli kyllä seikkailu oikeesti. Wow. Sinne niin. Tää nyt äänet taas on isommolle kuule. Miten te ootte vielä tähän hereillä? Nukkutaan. Noin. Mitä siellä huusi, kun tyyppi on kuulee tätä? Tutkitaan tää. Mitä pitää tutkia? Ei taas. Wow, mulla on tosi pienellä grafiikat taisi olla täysillä, niin
kuitenkin tää on aivan älyttömän hienon näköinen. Ei jumakaan. Wow, kala. Tää näyttää niin uskomattomalta. Tää on niinku just semmosia pelejä, mitä mä oikeesti rakastan yli kaiken. Mut se on valitettavasti se on vaan zombipeli. Sille ei voi mitään. Et ei tää niin huono ookaan, ja mä itse tykkään tosi tosi paljon tästä pelistä. Dying Light, kun mä näin se eka kerta, kun se tuli, mä olin silleen, oh my god, so amazing. Se oli niin älyttömän hieno. Se sai muhun niin älyttömän hyvän vaikutuksen niillä grafiikoilla ja muutenkin sen tarinalla. Ja nyt kun tuli tää DLC, niin mulla oli pakko hankkia tää. Onks täällä mitään? Jos täällä olisi jotain, niin se olisi ihan jees. Christ. Tää on tyyppi. Shit. Okay, I'm listening. Babe, in there. That's my child. Don't let him die of hunger. Don't let him suffer. No hyvin sä oot täällä pärjännyt muuta. Ei silleen ihmeellisesti, koska tossa on zombeekin lähistöllä ja jotain, ehkä nyt täällä ei, mutta ei, täällä on jotain spessu. Jääpä ollut niin laiske, mun avaa mulle tätä. Jes, nyt meni auki. Jää. Mutta mitä täällä on? Mhm. Äijä, tiedätkö mitä sä oot mennyt missaan? Moi. Rest in peace. Oh my god. Ai kato moi. Tottekin ihan ystävällisiä. Nice crossbow. You boys hunting something? Yeah, a goddamn monster that's been stealing our food. Mä haluan toi crossbowi, mä oon aina niin haluan. Mä oikeesti rakastan pelejä, missä on niinku crossbow tai joku tällainen jousipyssy. Mä oon aina rakastanut jousipyssyä ammuntaa. Että ois ihan oikeesti in real life, tosi kiva harrastaa sitä. Mä olin itse rakentanut kerran auto tuulilasin pyyhkiä sitä jousipyssyä. Se oli ihan hito hyvä se oikeesti sillä ampujan kunnolla ja sit mulla oli semmonen tosi pitkä keppi ja mä oikeesti pelin siitä ritsaa. Jotenkin mä tein siitä, niin oikeesti siitä tuli erittäin hyvä ja se aina reikkas pahvi. Aina kun se ampui jollakin jousilla. Mitä se täällä yksin huhnailet? Kato! Pudotti oikein. Staffi. Älä nyt mengeressä. Mengeltä. Oi. No hyvä boy. Hei, tuolla on. Mennään kysyä tuolta apua. Hei tyyppi. Hei, missä oot menos? Mä oon täällä. Kuule vammonen. Kuule eri suunnasta. Hei! Mä oon täällä. Hei, tossa kun no niin, hei moi. Hei, rauhoitu vähän. Mikä sillä tyypillä on? Hei, ihan rauhas. Ei siis, ei tarvi koskee. Ihan rauhas. Noin! Aiepa oli ihan hirveen krapulassa. Hei, mikä sulla ongelma? Aika ton moi. On pahaska. No niin. Siellä se meidän auto on. Jes, joo, mahtavaa. Ai että oikeesti tässä kesti juuri niinku ikuisuus. Jes, no nyt mä saatiin auto. Oh my god! Ei enää uudelleen tänne mennä. Oh shit, oli niinku ihan sairas placeihin. Mennään takas tuonne kotiin. Jees, nyt ollaan takas safe zoneilla. Jees, taamu. Hyvä, hyvä. Hyvä. Saaks tätä muuten tuunnat tuota autoa? Upgrade, no niin, jees, pitää kyllä pitää. Okei, mä ees lukenu. Onks täällä mitään uutta tehtävää? Etetään jotain muita ihmisiä. Okei, mennä kuttaa. Sir, I gotta ask. Why the hell do you want bolter livers? Those damn filthy bolters. They keep desecrating the graves of our beloved. They eat the corpses we've laid out for the wind to take. Okay, but the livers? For heaven's sake, don't they teach you anything in the city? It's about the smell. You can use it to attract more of the same kind. It's the pheromone. Pheromones. Oh, yes, that's what I said. Or could you use it to scare them off? And that's what I wanted to say.
You learn fast, boy. Okay, so these bolters are attracted to fresh bodies you, what, leave for the wind? Yes. If you see a bolter, just run it over with your car, okay? That'd be Oops. Okei, okay, run Bolter, run. Okei, okay, okei. Okay. Mä nyt sit sellanen, okei. Okay. Hey, Jazeer. Those bandits who took over Erkan's farm. Aren't you afraid they're gonna target you guys next? Here we can handle them, but we're no soldiers. I won't send people to die out there. Well, your set of skills might come in handy in this situation. Just talk to Eski. She'll explain the kind of scum you'll be dealing with. And maybe try to find Polat too. He used to work at Erkam's farm. Maybe he'll have something useful to tell you. No niin, no sit mennään sit sitä tekee. Eli huutomerkin luo. Oh, se on se emo muijo. Ei! Polat, I'm thinking about heading to Erkan's farm. You're crazy, mister. That's suicide. Let me be the judge of that. Besides, the bandits might target this place next. Let them fucking try. After what they did to that girl, there won't be no mercy. Well, if you feel that way, then why wait? Why not take revenge right now? Don't get all high and mighty with me, mister. We are angry, true, but we are not crazy. You want to get yourself killed? I think I can handle some thugs with guns. I heard you might be able to help me. Jazeer said you worked at that farm? Work there I did, true. If you really do want to go there, follow the wall and go east of the entrance. There's a hole in that high wall. You could probably use it to sneak in. No niin, no mennään sitten sieltä jostakin reiästä, miten pystyy sniikkaan johonkin sitten, niin. Tuo. Wow. Ei sitten, ei sun tarvi avaa ovea mulle, mä tulin siihen, niin ei sitten. Mä sit pääskö tonne, niin noin. Hey Eski, that's Erkan's daughter, right? No, that's not her. That's what's left of her. She was the happiest person I'd ever known, but now. I'm sorry, but she's, conscious, right? Conscious, yes. But the longer she lies there, the more I feel like she just doesn't want to live anymore. When she was still speaking, she told me they hurt her and her mother. They shot her brother in the face, Kyle. Made her watch. Oh, shit. All right, I'll take care of it. They won't hurt anyone else. Yeah, of course. Sorry. I just think I've heard it too many times before. Älä nyt oo masentunut. Kivat bootsit sulle, antaako sun faija noin sulle? Ei. Oho, katso sillä on tyttöystävä täällä. Etää se sinne niin. Vähän chokkaa. Ei tarvitse olla täällä yläkerta muuten. Mitäs täällä on? Noniin. Come and listen to my story, mister. Yeah, I'm all ears. It's a beautiful story about pride. Prejudice, war, and peace. It starts in the olden days when people still were honest and true. And there were... Mitä ihmettä? Onpa siinä unninen kaveri. Oho, mitäs tää? Nonni. Missä on mun auto? Se on täällä. No joka kerta aina tää zombi tossa. Ui hitto, olisi hyvä kun mä en törmännyt tohon, mä olis pysähtynyt tohon. Siinä olis reissu jäänyt siihen, niin... Wow! Missä mun avaimet? Kato moi. Okei. No ei tiedä yhtään kuka täällä on. Ja just jos mä teen silleen, että otan ton bovin.
company. No niin, taas tästä lähtee, jes. Okei, näkee teillä olisi tärhäkkeimmät leilut sit siellä, niin... Noin. Missä ei on? Hitto viekkä, mennäs täältä näin. Oi, tosta olisi voinut muuten sniikkaa sisään, mutta en ajatellutkaan yhtään. Eikö se yhtä ajatella? Haluaisin vaan tulla tänne rynnikällä. Jes, mä olisin vaan sniikannut tänne ja tullut takapäin. Parempi on se, eihän näillä oo mitään. Ne katso, onks täällä jotain ruokaa, mulla on hirveen aika, onks täällä patukka? Oh! Onhan tää. Yes. Kauhee nälkä, oli pakko ottaa vähän sokeria itsellä. Mitä sä jäi siin tekee? Hitto, ei vaan ampua ton ikkunan läpi on kaikesta se autoa. Okei. Okay. Tää voi tuolla vessa. Okei. Okay. Täällä on pössytelty jotain. Wow, man. Ja sinne meni. Seuraava putkeen. Headshot, motherfucker. Sinne meni, huono raifali. Jees, nyt mennään sisään, näin. Moi. Tuli vaan moikka teit vähän. Täällä se on. Jees. Näin. Siellä! Siellä se on. No nyt löyty. Jees. Nyt löytyy se meidän kaveri. Just kill me. Why? How could they? Erkan, is that you? Coward. Kill me. Hey, Erkan. What could I do? Hey, you're safe, man. Get a grip. Your daughter's alive. Herätys, äijä. Please. I want to join them. Zombies. Ei kyllä, ei todellakaan. She's at Jazeer's farm. She needs you. Just do it. Wake up. Coward. For fuck's sake. Oh man, mä olin just tota sanomassa. For fuck's sake. Jazeer, you there? Look, I don't know how this happened, but Erkan is alive. He's a wreck though. Erkan's alive? And you really did get rid of those bandits? Listen, he doesn't know me and I can't get through to him. He's in deep shock. Look, the farm's clear, so I don't know. Maybe you could ask your guys to bring him back. Of course, of course. We'll take care of it. Thank you. Hyvä. Yes, tehdään näin. Ja nyt mennään backiin. Wow. Shit, man. Kikkelis, kakkelis, kokkelis. Oh my god. Ja nyt on vähän ripulis, rapulis, rapulis. Jes, nyt saatiin tapettua tää ukkeli tästä näin. Wow, wow, äijä rauhoitu. Hitto vie, katsotaan mitä täällä on. Ja tän näköjään pitää mennä. Tappaa toi yksi zombi.
Ja nyt lähdetään sen perään. Yes. Noni. Yes, nyt saatiin sellainen. Nyt lähdetään takaisin tonne base. Yeah. Let's go. Yes, nyt sanotaan se tytölle. No niin, se tyttö on siellä. Ja täältä ei. Hei tyttö, sun faija on elos. Niin. Hallo. Just as I promised. The bandits are no threat now. Thank you. You did more for her than anyone else in this godforsaken place. Look, Eski, I've seen a lot. The only thing I can tell you is eventually it will start to hurt a little less. Don't patronize me, Kyle. You think she's the only friend I've lost since the outbreak? It's terrible. I'm getting so numb it almost doesn't hurt anymore. At least this one will get her father back. Erkan's alive. They'll bring him here. Mä lohutaan sua. Oh? He survived? Kyllä. Well, I guess she'd have been a little bit happier if only she'd heard that. Though... Though what? Näköjään ei ollut. Nothing much. Just a thought. I just wonder why before... She told me what happened to everyone else, but didn't say a word about him. Yes, yes, yes. No niin. Run, Baldur, run. Okay, hunt down Baldur Brian's ledger. Okay. Hmm. Moi. It is here. Who drew this? Oh, that's not important. The kid keeps drawing them. I keep throwing them away. Well, but what's it about? Something the kids hung up on. His mother took a job in Haran before the outbreak. Left him with his grandparents. She was supposed to send him a gift, I guess. But you know what happened. Doesn't matter. Just toss it. Okay. Azir, got you a bolter liver. The hell are you doing? Get away from me with that stink. There's a barrel behind the barn. Go put it there. Huh. Mr. Poster has my package. Hmm. So this whole time the kid's been waiting on a present? Christ. Sad, I know. The sooner he gets used to being sad, the better. Sellaista se on. No niin, no niin, no niin. Hei. Jatketaan sitten seuraavassa osassa, sitten mennään tonne noin Get to the Post Office. Jatketaan siitä, niin nähdään sitten seuraavassa episodessa. Se on sitten moikka moi! Yeah.